Hyvää huomenta. Svadiiton ciao kaa, tukkon. Tehdään tässä aamupalaa. Tehdään perheelle. Keitetään kahvia. Otetaan tuolta raikasta vettä. Ta nii kamlang ja tom kafee naha. Tuk baan ti Finland. จะต้มกาแฟตอนเช้าด้วยเครื่องอันนี้ล่ะนี่สาวอีสานสีบาสุฟังตื่นทุกเช้าต้องต้มทุกเช้ากินกาแฟแล้วก็แยกย้ายกันไปเห็นงานมันนี่สนอตัวฟิลเตอร์กาแฟสวดติงกาแฟmitataan sopiva määrä. Mitä juo vainoja mies. Man mii attaa suon sai kong man ju tada. Kin 2 kon 3 kon sai naam tadai ka tom pai. Chivit kon Finland ju nai prathet Finland ka si tom kafee. Ton sao la ka yek yai kan pai. Mue ni si naam sanoo ahaan sao kong kon Finland na ka. Ja Suomessa juodaan maailman enite kahvia asukasta kohden. Ja sit leuka. Kohta rupee porisemaan. Bot, bot, bot. Ahan sau kong hau mun niikä. Mitä on meidän luokka aamulla? No tänään on tässä, on jo tehty jo paistettu kananmunia. Paistetaanko? Ja kanonpang kohti juu tong niin, että se kyöng. Se mii. Kanonpang ja sai kyön. Laitetaan paahtimeen. Kotimaista leipää. Vaalea leipää. Ja sitten oikein B-vitamiini sisältöistä ruisleipää. Kaffeeka tom. Tuksaukasi tom on siellä haatelmassa. Set leo deo kasi pama beng ahan sau kong hau no ka. Va mii nyang nea. Sa luk sai nyang ka leo. Ni kasi. คือบ้านเฮาบ่บ้านเฮาละ1ข้าวเหนียวเนาะย่ามื้อเช้ากินข้าวเหนียวทางนี้ล่ะสิกินจังซี่ล่ะค่ะนั่งกินก็นั่นก็สิกินอาหารเช้ากัน